No niin, terve. Nyt testaammekin belgialaista hapanta olutta Cuvée des Jacobins 5,5 volttia Rouge, eli punainen. Tietyt ennakkoajatukset on tässä aina punaisten belgialaisten olutten kanssa, kuinkahan mahtaa käydä, mutta maistetaan nyt. Oli tämä onneksi niin punaista kuin pahimmat kirsikkaoluet ollut. Nätti väri itse asiassa. Tuoksu tämmönen on kirsikkainen ja romminen jopa. Vittu, onko nää liikaa nuuhkimaan? Maistetaan. Vittu. Ei niikkaahan tämä on. Saatana. Ei se alkonari valehellut yhtään, hän sanoi, että ei tämä välttämättä hyvä ole, mutta on elämys. Kyllä on elämys. Perseen suti. Joo, ei niin. Kyllä pitää olla viinahimot ankarat ennen kuin lähtee tämän kanssa pelleilemään. Siinä punainen Jaakob. Voi vittu, kertäkää kaukaa hei oikeesti.